liiganousu, kauden viimeinen matsi Lammilla jäljellä. Sä olet loukkaantuneen listoilla. Mikä fiilis? No, aika paljon haluaisin päästä pelaamaan tähän viimeiseen peliin. Vähän jännittää, vaikka periaatteessa ei ole mitään mut hävittävää kuin se, että tuleva liigajoukkueen pitäisi näyttää, että meidän kuuluta sinne. Sen takia nyt toivottavasti kaikilla on se fiilis, että nyt on pakko voittaa tämän pelin ihan yhtä kuin kaikki muutkin. Me taltioidaan nyt tämä kauden viimeinen pelipäivä. Mitä pelaajalla tässä vaiheessa päivä, kun vajaa tunti on peliaikaa, niin mitä päässä liikkuu? Tällä hetkellä. Se on aika henkilökohtaista. Itsellä ainakin sillä, että lähinnä alkulämmössä pelailemassa tai jotain tekemässä. Et ei välttämättä niin paljon keskity vielä siihen peliin, ainakaan itse. Jotkut voi olla, että kuuntelee musiikkia koko ajan, miettii sitä, mitä rupeaa tekemään ja milloin. Mutta en osaa sanoa muiden puolesta. Millaista, kun lähdetään alkaa peliä aika lähenemään, tulee se viimeinen puoli tuntia, niin joko silloin sä keskityt enemmän peli? Joo, sit viimeistä rupeaa latautumaan siihen peliin ihan täysille. Silloin ollaan vetämässä viimeisiä kenttälämpöjä tuossa noin. Siinä haetaan sitä tuntumaa ja latautumista siihen peliin. Et siinä vaiheessa jokaisen ajatuksen on pelkästään siinä pelissä. Nyt on tähän loppuun vielä. Mikä tekisi Alpo-joukkueesta sellaisen joukkoon, mikä nousi liigaa kauden päätteeksi? No varmaan se, että me ollaan sarja kovin joukkue, hyvä yhteisenkin ja kaikki tulee toimeen kaikkien kanssa. Ja pelattu sillä omassa systeemillä koko ajan, kaikki on noudattanut sitä. Jees, kiitoksia. Kiitos. Jees, Juha Mäkilä. Pelin alkuun noin tunti. Kun ajatellaan pelipäivä yleensäkin, niin mitä tässä vaiheessa liikkuu valmentajan päässä? No yleensä toi noin niin aika kova paine toi ja muut vasta. Kyllä nyttenkin vattaa pohjassa, niin sopiva pelikutinaa. Tämä valmentajassa myös niin sanotusti tylsä aika, että pelaajat hoitaa lämpöä ja muut vasta, niin heitä saa oikein muut tehdä kuin juoda miljoonaa kuppia kahvia ja muut vasta. Tämä on tämmöistä hektistä aikaa, tai semmoista ei hektistä aikaa, että toi noin niin tylsää oikeastaan. Naiskin oltiin kopissa ja sä valmistit pelaajat pienellä puheella illan matsiin. Mitä tässä vaiheessa ennen peliä on enää tehtävissä? No ei oikeastaan mitään. Kyllä nämä asiat tehdään harjoituksissa ja kauden aikana. Tämä on tällä psyykkausta ja ohjaamista pelaajia keskittymään niihin oikeisiin asioihin. Tämä pelipäivä pitäisi valmentajalla, kun se nyt nauttii. Ja nauttii niistä työhedelmistä. Jos sä joudut helkutissa tekemään hommia tässä ennen peliä, niin sä oot laiskotellut kauden aikana. No jos ajatellaan, että on se suurin piirtein tunti peli alkuun, sitten alkaa olla puoli tuntia, vartti. Mitä tässä vielä tulee tapahtumaan ennen peli? No jatkat menee tuosta kentällä ottaa alkulämpöä ja ne tulee sieltä sitten joku vartti ennen kuin peli alkaa, niin kun tuonne vaihtaa vaatteet. Ja sitten valmentaja käy yhden asian siinä joku psyykkauksen sanomassa ja sen jälkeen kentällä ja pelillä. Teitä sä mitä? Jes, kiitokset, tsemppi. Joo, kiitos. Arto Katainen, Slabba-fani, joukon armotettu johtaja ja rumpali. Mitkä fiilikset, matsi alkoi puolisen tunti? Aika, sanotaanko niinku uskomattomat, että sanattomat. Hirveä fiilis on, että tämä on viimeinen peli tällä kaudella. Tämä oltiin sovittu jo tuossa tammikuun Mynämään pelin jälkeen, että tänne tullaan katsomaan, kävi miten kävi, että mikä on tilanne. Ja nyt kun tämmöinen panos, että ollaan liigassa käytännössä, niin kyllä nyt annetaan kaikkeemme joukkueen eteen. Onko jotain erikoista joukkueelle luvassa tänään? Sovitin tuossa alkuun, että normaalista poikkeuksellisesti niin ei hirveästi yritettäisi provosoida tuomareita tai niinku vastustajaa. Tänään niinku oltaisiin oma joukkueen puolella koko peli. Toivon mukaan siihen pystytään. Nyt mä uskon, että tuossa on kuitenkin sen verran joukkue ottanut kannustusta tai fanijoukko ottanut kannustusjuomaa bussilla tänne, niin eiköhän tästä hyvä tule. Jees, kiitoksia ja kova kannustusta. Kiitoksia, sitä tehdään. Letti hyvin ja sit mennään.
Sitä, että kunnioitetaan vastustajaa ja luotetaan itseään. Me ollaan se jengi, tää sarja paras jengi! Ja mennään tekemään paras työ! Nautti tää äijät! Tämä äijät sit keskittyminen jo kappiin saatana! Tuu löyrys äijät! Sama asen äijät ku Vaasas! Yhtä ei tingitä siitä, ei oo varoja hei! Kyllä äijät, tää kausi lopettaa voittoon! Kokeilasta Veskoilta se alusa ja jos se kaikko vetää, niin sinne pelempään saattaa. Laadukas veto sinne, Ja oikea laita hyökkääjä numero
10.03. Nauhalta siirtyy 2-1 johtoon. Maalin tekijä numero 77, Niklas Borg, ja maalin syöttäjä numero 28, Juhani Niemi. Thank you.